No, täällä sitä ollaan ja täältä näyttää aika hyvältä. Koskematonta rinnettä siinä tehdytkin. Aika hyvät maisemat. Tuolla on vähän vuorenhuippuja tuolla. Toisella puolella näkyy kyllä aika hienosti kanssa. Mitäs Mikko, onko niinku hyvät setit? 2 tuntia hanki on keksinä täällä. Joo, kyllä. Entäs Ville, ootko nauttinut tähän mennessä? Joo, hyvä homma. Keli ihan kelpoiselta. Tää on niinku se freeride-alue sitten, että ei oo merkittyjä reittejä täällä. Aika hyvältä näyttää. Toivottavasti kun on vaan tarpeeksi lunta, niin ei Tostakin päästäis. Aika nättiä maisemaa. Tuota olisi tarkoitus mennä alas. Joo, pitää kävellä varmaan tonne Joo. Ei jotain kommenttia nyt sieltä. No ei, kummempaa. Ei tässä nyt hirveästi enää ole sanottavaa jäänyt. Vaan tässä tätä maisemaa ja mun takia on joku verran. Ja niin kännikin tässä taitaa olla vähän. Mites siinä on ollessa? Ootko kattonut tuonne toiseen suuntaan? Siellä on vähän jotain rinteitäkin. Joo, niin on. Merkattui semmosen. Terve. Morjentes. Joo, elikkä semmonen, että ollaan täällä aika huipulla ja tosta olisi tarkoitus aika jyrkkää mennä alas, että jos tää on viimeinen mitä musta jäi jäljelle, niin oli humalassa ja olin typerä, että Ja sit se, jolla on seuraava kiinnitys sun kameran vakuutukseen, niin se on luultavasti vielä voimassa. joo tosiaan. Miltäs näyttää hei tää meidän ruokapöytä, onko hyvät maisemat? Siinä on hevospiiviä, vähän meikäläinen vetelee aika hyvä. Senkin jälkeen se konepeitä. Non-sporgersi!
kaikilla on tissit ja meillä on silmät. Ja ne ovat samaan suuntaan, eli alas. Sinä lähdet etunojaan ja jos haluat vasemmalle, polvia sisään, kantti ottaa ja menet vasemmalle. Kun olet tarpeeksi vasemmalla ja meidät lentää rinteeltä ulos rumaan kuolemaan, vaihdat painoa oikealle ja vaihdat oikean polven sisään. Kantti ottaa, siinä menet tuon. Koko ajan katse alaspäin. Ja näin karvataan. Se on yksinkertaista. Kiitos. Loppu. Äyläpukki! Ei kamera pysy paikalla. Attention, attention, we see a caveman here drinking beer. This is very hazardous. I think the target may be hostile. Ota sörppyä vähän. Kyllä. Nyt täällä ollaan vähän laitettu tuoksuttaa lennon pakkoon. Thank you. Mitä piirretty on? Kermasia reikiä. Viime lauantaina ottanut. Kermasia reikiä voi löytyä muualtakin. Joo, ainakin meidän huoneesta. Toi semmonen. Fuck yeah! America, fuck yeah! Tässä on niinku Suomen kansalle